Minna katsoi miestään eikä voinut käsittää, milloin tästä oli tullut tällainen. Tai ehkä hän oli aina ollut, Minna ei vain ollut huomannut. Nyt sillä ei kuitenkaan ollut enää väliä. Ville, jos me ostamme tämän osakkeen, se laitetaan molempien nimiin. Muuten otan sijoitukseni pois. Säästimme yhdessä ja miimme minun isoäitini asunnon, joten minä laitan tähän enemmän rahaa. Ei ole oikein, että asunto kirjattaisiin vain sinun nimiisi, Minna sanoi päättäväisesti. Ville kohautti hartioitaan turhautuneena. Oletpas sinä muuttunut laskelmoivaksi. Mitä väliä sillä on, kenen nimissä paperit ovat? Mehän olemme perhe. Tuollainen pennien laskeminen on suorastaan loukkaavaa. Jos sillä ei kerran ole väliä, niin miksei se voi olla molempien nimissä? Ville näytti hämmentyneeltä. No, ei kai sillä olekaan merkitystä. Mutta minä haluan niin. Mies on kuitenkin kodin herra ja päättää näistä asioista. Ville oli raivona. Hän ei ymmärtänyt, mitä Minnalle oli tapahtunut. Minna oli aina suostunut kaikkeen. Ville ei ollut valmistautunut tähän vastarintaan. Ville, lopeta jo. Suomessa on ollut tasa-arvo jo vuosikymmeniä. Me joko omistamme asunnon puoliksi tai emme osta sitä ollenkaan. Ville kokeili viimeistä oljenkorttaan, mutta se tulee kalliimmaksi verojen ja muiden maksujen takia. Meidän täytyy säästää kaikessa. Ei se haittaa. Jätät vaikka ne iltakaljat ostamatta kuukaudeksi, Minna vastasi tyynesti. Ville oli pudottaa leukansa. Miten vaimo uskalsi puhua hänelle noin? 10 vuotta hän oli ollut hiljaa, ja nyt hänellä oli oma mielipide. Ville epäili, että Marin ystävä Sari oli tämän takana. Ville ei voinut sietää Saria. Hänestä tuntui, että Sari näki hänen lävitseen kuin röntgenlaite. Aina kun Sari tuli kylään, Ville keksi syyn lähteä muualle. Ville halusi asunnon, mutta vielä enemmän hän halusi olla sen ainoa omistaja. Hän ajatteli, että ehkä hän voisi myöhemmin kääntää tilanteen edukseen. Hän halusi vain Minnan takaisin paikalleen. Villeä ärsytti myös se, että Minna saattaisi alkaa kysellä, missä hän vietti iltansa tai miksi rahat olivat vähissä. Ville oli tutustunut Jasminiin ja uusi suhde vaati rahaa, mutta Minnalla ei ollut siitä aavistustakaan. Koti oli aina siisti, ruoka hyvää ja vaimo hoiti kaiken, mutta Ville piti Minnaa tylsänä ja harmaana. Minna taas tiesi enemmän kuin antoi ymmärtää. Hän huomasi Villen myöhäiset kotiintulot ja kylmyyden. Hän jakoi huolensa ystävälleen Sarille. Sari, jos Ville jättää minut, miten minä jaksan? Minna kysyi hiljaa. Sari tuhahti. Sinä et jaksa, sinä alat elää. Ville hän vain käyttää sinua hyväkseen. Milloin hän on viimeksi ostanut sinulle edes kukkia? Kukat ovat turhaa tuhlausta, me säästämme asuntoon. Tuhlausta. Mutta Villen ravintolaillat eivät ole. Minna, herää. Sinä teet 2 työtä, ansaitset 3-kertaisesti sen mitä hän, ja silti sinä kohtelet häntä kuin kuningasta. Missä on se nainen, joka olit ennen? Muistatko, miten Antti ja muut pojat juoksivat perässäsi? Kun menit naimisiin Villen kanssa, sinusta tuli kuin varjo. Lopeta jo, tulin pyytämään neuvoa. Neuvoni on tämä, ala vaatia oikeuksiasi. Muuten hän heittää sinut pihalle heti, kun se hänelle sopii. Minna tajusi Sarin olevan oikeassa. Kun Ville eräänä yönä palasi kotiin kello 2, Minna ei noussut lämmittämään ruokaa kuten yleensä. Hän vain käänsi kylkeään. Uusi asunto oli upea, suuret ikkunat ja valoisa olohuone. Ville ylpeili asunnolla kuin se olisi ollut vain hänen. Kului vuosi. Minna yritti puhua lapsesta, mutta Ville tyrmäsi ajatuksen heti. Meillä on vasta seinät, kaikki pitää vielä kalustaa, mies sanoi. Minna huokaisi ja jatkoi ylitöiden tekemistä. Kului 2 vuotta. Ville alkoi viipyä poissa aamuun asti. Lopulta erään illallisen jälkeen Ville sanoi kylmästi, Minna, minä jätän sinut. Olen kyllästynyt tällaiseen harmaaseen elämään. Itse asiassa haluan,
että muutat pois. Minulla on uusi nainen ja tarvitsemme tilaa. Minna pysyi tyynenä. Se on sinun oikeutesi lähteä, mutta minä en muuta. Tämä on minun kotini. Ville raivostui. Asunnosta puolet on minun. Aivan, vain puolet. Jos et halua asua kanssani, muuta itse pois. Minä jään tänne. Sinun kuuluu totella miestääsi. En minä, menestyvä mies, ala asua jossain vuokrayksiössä. Minna nousi seisomaan. Ville, tämä keskustelu on ohi. Pakkaan tavarasi valmiiksi sohvalle. Ville yritti vielä pelotella. Sinulla ei ole ketään, etkä ketään löydäkään. Minä myyn oman puolikkaani vaikka huutokaupalla muukalaisille, katsotaan sitten, miten suu pannaan. Ero oli ruma. Ville jakoi jopa keittiöveitset ja haukkui Minnaa minkä ehti. Jasmin oli usein mukana ja Minna joutui kuuntelemaan heidän ilkeyksiään. Muutama kuukausi eron jälkeen Ville ilmestyi ovelle. Etkö vieläkään ole lähtenyt? No, oma vikasi. Löysin ostajan puolikkaalleni ja huomenna kaupat on tehty. Toivottavasti nautit uudesta asuinkumppanistasi. 3 päivän kuluttua Minna tuli kotiin ja tajusi jonkun olevan sisällä. Keittiöstä tuli paistetun lihan tuoksu. Marin sydän hakkasi, Ville oli siis pitänyt lupauksensa. Keittiössä seisoi pitkä, vaaleatukkainen ja raamikas mies selin häneen. Pöytä oli katettu 2. Hyvää iltaa. Anteeksi, ajattelin valmistaa illallista, jotta voisimme tutustua, mies sanoi kääntyessään. Tämäkö on teidän tapanne tulla toisen kotiin? Minna kysyi vihaisena. Mies hämmentyy. Ville sanoi, ettette ole kovin ystävällinen, mutta halusin yrittää. Teen reissutöitä, olen 3 kuukautta kentällä ja kuukauden vapaalla, enkä halunnut asua enää äitin ja siskoni luona. Olen Antti. Antti pysähtyi ja katsoi Minnaa tarkemmin. Minna. Ei voi olla totta. En ollut tuntea sinua. Minna hymähti katkerasti. Olenko minä niin vanhentunut? Antti pudisti päätään. Et, mutta silmäsi ne näyttävät niin väsyneiltä ja välinpitämättömiltä. Silloin Minna murtui ja alkoi itkeä. Antti ohjasi hänet sohvalle, antoi lasin vettä ja kuunteli. Minna puhui ja Antti kuunteli hiljaa. Kun pullo viiniä oli melkein lopussa, Antti sanoi, tästä päivästä lähtien unohdat kaiken vanhan. Nyt alkaa uusi elämä. Milloin sinulla on lomaa? En ole pitänyt lomaa 5 vuoteen. Huomenna kirjoitat loman anomuksen. Me lähdemme matkalle. Sillä välin, kun olet töissä, minä hoidan kaiken valmiiksi. Viikon päästä sinun silmissäsi on taas loiste. Kuukausia myöhemmin Jasmin tönäisi Villeä ostoskeskuksessa. Katso tuota naista, tuollaista takkia minä haluan. Se on viimeistä huutoa. Ville nyrpisteli nimeään. Rahat asunnon myynnistä olivat hupenemassa Jasminin vaatimuksiin. Kun nainen kääntyy, Ville jähmettyy. Se oli Minna. Hän oli raskaana ja näytti kauniimmalta kuin koskaan. Minnan vierellä kulki Antti, joka piti häntä hellästi kainalossa. Ville ei voinut hillitä itseään. Sinäkin osoittauduit sittenkin pelkäksi onnenonkijaksi. Menit heti sänkyyn uuden asukkaan kanssa, jotta sait pitää asunnon. Senkin narttu. Ville ei ehtinyt lopettaa, kun Antin nyrkki lennätti hänet maahan. Antti kumartui Villen ylle. Älä ikinä, enää koskaan, katso vaimoni suuntaan tai sano hänestä sanaakaan. Jos yrität, taita niskasi. Ymmärsitkö? Ville nyökkäsi vapisten. Antti otti säikähtänyttä Minnaa kädestä ja he kävelivät ulos. Ville istui maassa ja katsoi Jasminia. Näkikö kukaan? Tule todistajaksi, minä nostan syytteen. Jasmin katsoi Villeä halveksuen. Tee se ilman minua. Sinä et ole mies, olet säälittävä raukka. Ja koska rahasi ovat loppu, minua ei enää kiinnosta. Jasmin kääntyi ja lähti.
Ville jäi istumaan kauppakeskuksen lattialle yksin, käsi poskellaan, hiljaisena ja hylättynä.